ajatellaan vaikka, että on, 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 niin ujo ihminen kyseessä ja haluaa tutustua toiseen ihmiseen ja, ja sitten siinä vaiheessa, kun kontaktia pitäisi ottaa, niin oikein kehtaa, niin ottaa rohkaisuryypyn tai parikin. Ja, mutta siinä vaiheessa sitten, kun se, se, ikään kuin lähestyminen on suoritettu ja päässään puheen yhteyteen toisen ihmisen kanssa, niin se juominen jää. Se ei enää osaa sitä parisuhdetta, vaan se on, se on sen jää ollut ja, ja sitä kautta niin tuota, saavutetaan joku tietty halu. Mutta hiljalleen päihderiippuvaisella niin se, se, riippuvuus muodostuu elämän keskeiseksi asiaksi. Se lähtee ohjaamaan elämää ja, ja ihminen tekee huomaamattaankin valintoja niin, että aikanaan on itse valinnut kyläpaikkoja ja sen mukaan, että, että kun kotona tuli sanomista siitä mun juomisesta, niin piti alkaa niin kuin tekemään tämmöisiä kaikkia kikkoja ja, ja, ikään kuin ajatustyötä, että pääsee juomaan. Ja, ja kaikki se energia, minkä on kuluttanut siihen, että pääsee juomaan, niin se on ihan käsittämätön määrä. Aloin valitsemaan kyläpaikkoja ja ehotin, ehotin vaimolleni, vaimolleni että lähdetäänkö käymään Markun kylässä. koska tiesi, että niin tuota, Markku aina tarjoaa vieraille ryypyt ja, ja, ja. ja, sitten kun niin tuota, vieraspaikasta lähettiin, niin mulla oli omat juomat tuottamassa kotona. Mutta vaimokaa ei paheksunut sitä, koska Markkuhan se tarjosi, että mulla oli aina selitys sille, että en muuten missään nimessä, mutta Markku tarjosi. Mutta tällä lailla aloin tekemään valintoja elämässäni, että pääsen juomaan. Ja tapa ei koskaan syrjäytä mitään elintärkeitä toimintoja tai tavoitteita. Että jos ajatellaan vaikka, että syökö vai juoko, niin tavallinen ihminen aina valitsee, että ensin ruoka ja, ja sitten katsotaan, jos voi mennä. Mutta alkoholistille se valinta on hyvin helppoa. Syökö vai juoko? Jos ei molempi ole rahaa, niin totta kai juo. Ja sitten keventääksemme sitä syyllisyyden taakkaa, niin me kerrotaan tämmöisiä hauskoja juttuja, että, että, hyvä vasikka elää juomalla. Ne on juoppojen juttuja, koska niin tuota, normaali ihminen valitsee ensin ravinnon ja sen jälkeen katsoo, että pystyykö juomaan. Mutta alkoholistilla, jos niin kuin mullakin usein on ollut, niin kyllä, kyllä sitä ruokaa saa jostakin, mutta viina on aina se keskeinen asia. Ja kyllähän jos ajatellaan ihmisen perustarpeita, joka on niin kuin aivojen palkitsemisjärjestelmän, niin kolme tehtä tai keskeinen tehtävä on se, että niin tuota, geenit jatkuu ja elämä jatkuu. Ja, ja sieltä jos katsoo kolme, kolme keskeistä tekijää, toisin sanoen lisääntyminen, että suku jatkuu ja sitä kautta geenit ja, ja sitten niin tuota, ravitseminen, toisin sanoen syödä, että pysytään hengissä. Ja, ja kolmas on vielä se, että pidetään huolta jälkeläisistä, mutta, mutta riippuvaisella ihmisellä se ulkopuolinen... Impulssi on sen verran voimakas, että se hautaa alleen kaikki nämä ja, ja kyllä lapset unohtuu ja syöminen unohtuu ja, ja kyllä täytyy sanoa, että itselläkin viimeiset kymmenen vuotta, niin jos on pitänyt va valita, että naisseura tai pullo, niin kyllä se on ollut hyvin, hyvin helppo valinta, että, että aina on pullo valinnut. Ei mua kiinnostanut enää, se on ollut mun elämän keskeinen asia ja, ja siinä vaiheessa, kun se menee, menee seksi edelle, niin puhutaan tai ollaan menty jo hyvin pitkälle. Mutta näin kävi mullakin, ei mulla ollut minkäänlaista kiinnostusta. Hetkittäin, mutta isossa kuvassa se oli aina. Jos paarinkin päätyi, niin se oli sen takia, että siinä on. Silloin paarit iskillä iski, is, istuu, että siinä on se baarimikko heti lähellä, että saa juomaa tasaisen, tasaisen väliajoin. Ja, ja, ja. ja se oli ihan, ihan niin kuin minua. Me oli ihminen, joka joi paljon. Me on aina ollut viinaa menevä kaveri. Ja, ja niin tuota. Se on ollut, ollut, ollut minua. Ja jos ajatellaan päihderiippuvuutta, niin niin sillä on aiheuttaja päihde. Että ilman päihteiden käyttöä niin tuota, ei voi saura, sairastua. Se on hyvin pitkälle perinnöllistä ja perinnöllisyys tuo mukanaan alttiuden. Se ei ole, jos on alkoholisti perheen lapsi, niin se ei automaattisesti tarkoita sitä, että niin tuota, että sairastuu, vaan, vaan osalla ihmisistä sitten, kun altistaa itseä alkoholilla, niin, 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 sitten ripuus jossain vaiheessa syntyy. Että. Ja sitten se lähtee lähtee ohjaamaan elämää. Ja jos katsoo, niin tuota, itselläkin perinnöllisyys on, on, hyvinkin vahva alkoholismi ja mun kohdalla se on toteutunut. On 12-vuotiaana ensimmäisen kerran maistanut viinaa ja rakastui heti. Se oli semmoinen pikkupoikien seikkailujen yö, että kahden kaverin Ilpo ja Jarten kanssa käytiin niin tuota... Käytiin seikkailemassa, me kiipeltiin puissa ja käytiin rakennuksilla, mikä oli sen aikaista niin kuin normaali elämää, mutta mulle se kolisi niin paljon, että sen jälkeen me oon aina tiennyt, että että mikä on niin tuota, mun elämässä parasta juttu. Ja siihen hauskanpitoon sen jälkeen kuuluu aina viina. Eihän se vielä siitä lähtenyt käyntiin, mutta yhdeksännellä luokalla jo, niin viikot touhuttiin, touhuttiin niin tuota rahaa milloin milläkin keinoilla, että päästiin viikonloppuna perjantaisiin juomaan sitten. Et se oli jo hyvin nuorena mulla niin tuota elämän keskeinen asia. Me tullaan ikään kuin erilaisia polkuja pitkin pisteeseen, erilaisista sosioekonomista taustoista pisteeseen, jossa, jossa riippuvuus syntyy ja sen jälkeen niin samoja, samat asiat alkaa toistumaan. Ja kerta toisensa jälkeen on saanut monen, monen riippuvaisen ihmisen elämäntarinan kuulla, niin, niin, niin siellä samanlaiset tapahtumat, lavasteet ikään kuin eri, erit, mutta et, niin, niin, ne tapahtumat on hyvinkin samankaltaisia ja, ja vääjäämättömästi toisilla nopealla sykkeellä ja toisilla vähän pienemmällä sykkeellä, niin tuota, sairaus etenee ja jossain vaiheessa sitten se tulokulma pohjalle jyrkkenee. Ja, ja olen aikanaan lukenut lääkärilehestä, eläkkeelle jäänyt työterveyslääkäri kirjoittikin, että, että mitä hän on seurannut niin kuin omassa työssään alkoholisteja, niin ensin lähtee sormus ja sitten lähtee salkku ja lopulta lähtee henki. Että se on se alkoholistin niin elämänkaari sitten loppuvaiheessaan, kun, kun niin tuota, ripuus etenee. Päihden ripuuteen kuuluu vähäinen, vähäinen, kontrolli. Itse tohtisin väittää, että ei siinä ole kontrollia ollenkaan. Että, että kun juominen alkaa, niin ei tiedä itsekään. Tulee ottaa ensimmäisen ryypyn, niin tulee pakomaan ne tarvittaa toinen, kolmas, neljäs ja, ja, ja. Sitten lähtee mopo ja sitten tapahtuu aina. Mun juominen aina on ollut semmoista, että, että kun me on juomaan, niin pistää ikään kuin sama levy käyntiin. Alkuun kauhean mukavaa ja sitten alkaa niin kuin kaunea katkeruus nostaa päätään ja paha olo sisältä purkautuu, kun niistä ei koskaan ole uskaltanut puhua mitään. Ja, ja sitten niin tuota, on ihminen, joka tykkää laulaa, mutta en osaa laulaa ja kun mie laula, niin tulee poliisit ja, ja milloin niitä rynnii parvekkeen kautta ja milloin mistäkin. Ja, ja sen jälkeen kun on konsertti ohi, niin, niin tuota, alan kokkaamaan ja se menee aina samalla lailla, aina samalla lailla ja, ja alkaa niin kuin samat töpit toistumaan ja, ja se on, ei ole oppimisprosessi millään lailla, vaan, vaan se on niin tuota, aina sama juttu. Joo, kyseessä on krooninen sairaus, että kerran niin aina että entisiä alkoholisteja, on, on kerran kuullut ystäväni sanovankin, että entisiä alkoholisteja on, on vaan kirkonmäellä. He ovat ollut niin erilaisia, että ei koskaan ymmärtänyt, että pitää, pitää niin tuota, hakea apua. Joo, hoitamattomana alkoholisten keskikä on, on noin 48 vuotta. Toisin sanoen, joka viides elä, elää yli 47-vuotiaaksi. Ky kyse on, on hyvin, hyvin vakavasta sairaudesta ja itse on aina ajatellut, että eihän viinaa voi kuolla mutta sen jälkeen, kun itse on raitistunut ja omassa elämässä niin nyt kun olen keski-ikäinen, niin, niin, on nähnyt hyvin läheltä, että kyllä viinaa voi kuolla, että ihmiset juo itsensä hengiltä. Ja, ja omasta, mulla on yksi semmoinen hieno valokuva, missä on niin tuota, neljä nuorta miestä takki auki ja edessä ja tänä päivänä minä olen ainoa, joka siinä on jäljellä. Se, mikä meitä yhdistää siinä valokuvassa on se, että me kaikki ollaan alkoholisteja. Toki tehokas hoitokeino on olemassa, että kun pidättäytyy juomasta ja, ja niin kuin aikaisemmin jo sanoin, niin hyvä, hyvin harva, harva pystyy itse pidättäytymään, että tarvitsee ammatillista apua sitten, että minkä tasosta apua, niin, niin, niin se, se tulee määritellä. Ja hyvin yleinen kuolinsyy työikäisillä ihmisillä, että et, et, niin, niin. hyvin moni työikäinen ihminen Suomessa kuolee alkoholismi tänäkin päivänä. Ja tässä oli joku aika, jos ajattelet, että kuinka alkoholismi ja päihderiippuus kuormita tai terveydenhuoltoa, niin tässä reilu vuosi sitten jäi, jäi Helsingissä iso ensiapuaseman ylilääkäri jäi, jäi, eläkkeelle ja hän kertoi, häneltä kysyttiin sitten uutisissa, että mikä on yleisin syy, syy niin tuota, tulla ensiapuun. Ja hän, hän vastasi, että kolme yleisistä syytä tulla ensiapuun ovat alkoholi, alkoholi ja alkoholi ja eletään vuotta 2019, että ajatus siitä Turmiolan tommista, että se olisi jotenkin kaukaista historiaa meillä, niin sehän ei pidä paikkaansa, vaan kyllä, kyllä tänä päivänäkin vielä niin mittavia haittoja tulee. Mun vaimolla on korkea selkäydinvamma ja hän antoi mulle mielenkiintoisen artikkelin luettavaksi ja, ja siinä oli Erika Koskinen niminen, niin lääkäri oli oli tehnyt väitöskirjan tapaturmasta selkäydinvammoista Suomessa ja, ja niin alle 60-vuotiaista tapaturmasta selkäydinvamman saaneista 58,6 prosenttia oli kännissä tapahtumahetkellä. En väitä, että kaikki näistä ihmisistä olisi alkoholisteja, mutta niin tuota, alkoholistin tunnistaa siitä, että käy vaikka vakava tapaturma, että joutuu auto-onnettomuuteen, ajaa vaikka kännillä autolla, autossa, autolla ulos ja, ja, vammautuu ja sen jälkeen, niin tuota pitkän kuntoutusjakson jälkeen, niin hiljalleen se juominen hiipii sieltä takaisin. Että tavallisella ihmisellä, jos, jos, käy vahinko, niin ihminen ymmärtää, että nyt ei kannata ainakaan viinaa juoda, vaan, vaan riippuvaisella ihmisellä, niin tuota, kun se on elämän keskeinen asia, niin se sieltä tulee aina takaisin ja, ja sillä lailla, lailla niin tuota, ohjaa sitä elämää. Joo, ja no, muutaman kerran sanonutkin jo, että et, et suurin tai merkittävin selittävä teke, tekijä niin, niin, alkoholismin sairastumisessa on, on perinnöllisyys. Varsinkin nuorena puhjenneeseen alkoholismiin, niin, niin suurin selittävä tekijä on, on perinnöllisyys. Toki juomalla, juomallakin pystyy, pystyy sairastumaan, mutta... Ja jos niin kuin itselläkin, että on 12-vuotiaana ensimmäisen ryypy otettua, niin rakastunut heti ja se on lähtenyt ohjaamaan elämää, että ei mulla ole ollut mitään mahdollista viinan suhteen. Et se ensimmäinen kokeilukerta ei jäi. Ne kaksi muuta ihmistä, Jarte ja Ilpo, kenen kanssa yhtä aikaa juot, niin he ei he ole alkoholisteja. Et mulla vaan natsas. Se oli pikkupoikien seikkailuja yö, ja yö se tapahtui niin kuin... eikä tämä ole millään lailla valintaa. Ei, ei kukaan tätä hulluta halua osakseen siinä vaiheessa, kun alkoholismi lähtee etenemään ja tulee, tulee, vakavia seurauksia. Jos ajattelee munkin elämää, niin minä olen ensin juonut avioliittoni. Minä olin 32-vuotias, kun, anteeksi, 30-vuotias, kun niin, anteeksi, 30 kun niin tuota mun ensimmäinen vaimo lähti. Ja, ja, pari vuotta myöhemmin, niin tuota, Myin, myin talon niin ja kaksi ja puoli kuukautta myöhemmin oli, olin juonut ne rahat ja, ja siitä kolme vuotta eteenpäin, 35-vuotiaana, niin olin niin tuota, juonut itteni niin työmarkkinoiden ulkopuolelle ja niin kuin kaikki sen ikäiset, niin muutin takaisin äitini helmoihin asumaan, koska olin kyvytön hankkimaan itselleni asuntoa. Ja, ja siinä vaiheessa, kun niitä seurauksia alkaa tulemaan, niin, niin, niitä tulee sitten ryminällä. Ja mulle ei ole ollut minkäänlaista niin tuota, mahdollisuutta. Että se on mennyt niin ja enkä minä Ja aina kun joku on sanonut mulle, että niin Mika, hei, että mitä sulle on tapahtunut, niin että sun pitäisi lopettaa tuo juominen, niin on vastannut heille, että menkää helvettiin, minä pärjään kyllä itsekin enkä todellakaan ole pärjännyt vaan, vaan hiljalleen. Et, joo. No, jos katsotaan alkoholismia ja ripuutta yleensä, niin kun ihminen käyttää mitä tahansa päihdettä, niin päihteen käytön jälkeen tulee fyysisiä vierotusoireita ja alkoholin kohdalla niin tulee. Ja, mutta tämä on ihan eri asia kuin mitä, mitä riippuu sitten itsessään on. Ja, ja, jos katsoo, niin tuota, fyysisen riippuvuuteen voi olla esimerkiksi ite, itellä, jos aamukahvia ja juomatta, niin niin ihan varmasti on siitä seuraa pääkipuu ja sen tunnistaa siitä, että hei, mulla on, mulla on niin tuota, aamukahvit juomatta, että juompa ne niin, niin menee pois. Ja, ja niin tuota. toisin sanoen elimistö on tottunut saamaan säännöllisesti jotakin ainetta ja sitten kun sitä ei tuu, niin alkaa kolottaa ja, ja sun muuta, että, et sillä lailla. Ja, ja fyysiseen riippuvuuteen voi kuka tahansa sairastua, että, et, et, et. Ja alkoholin yleisin vierotusoire on se krapula, että. Päätä ja vatta on se ja niin tuota, mutta hiljalleen se se menee ohi ja, ja sitä kautta. Ja jos ajattelee fyysiä käsi, käsien tärinnää ja pääkipua ja rytmihäiriöitä ja, ja huonovointisuutta, mulle rytmihäiriöt on niin tuttuja, että, että ne on pelottavia ja jossain vaiheessa sitten kun ikää tuli lisää, niin, niin ne menisi käydä jo, jo hengen päälle sitten, että on, on ambulanssia joutu soittelemaan useamman kerran sen takia, että kun, et jääköhän tässä enää henkiin sitten rankan jälkeen masentuneisuutta, ahdistusta, tuska, pelkotiloja ja, ja, mulle ne pelkotilat on ollut niin voimakkaita, että ovikello on pelännyt niin paljon, että se on kuullut aistiharhana. Että se on, se on ihmeellinen tunne, että hulluksi kun tässä on tulossa, että kun kuulee ovikellon soivan ja, ja niin tuota, joo. Mut menee ohi ja muutamassa päivässä ja, mutta taas sitten öö. Ja jos yleisesti ajatellaan, niin kyllähän ihminen on helppo, helppo vierottaa päihteistä. Se ei ole se ongelmallisia osa, vaan sitten siinä vaiheessa, kun tulee pakoomainen tarve ja aina on tottunut toimimaan ja tulee joku ikävä tunnetila. Ja jos ajattelee omaa elämänpolkuakin hiljalleen, kun samat töpit alkaa toistumaan, niin koko elämänpolku on täynnä tapahtumia, mihin liittyy ikäviä muistoja ja siinä vaiheessa alkaa elämään jossakin kaukana menneisyydessä tai, tai sitten pyrkii olemaan kännissä koko ajan sen takia vaan, että ei pysty kohtaamaan niitä asioita. Ja ne hautaa syvemmälle ja syvemmälle ja enemmän ahdistusta ja ahdistusta ja, ja lähtee niin tuota menemään. Tois, ja, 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 kun riippuvaista ihmistä ajatellaan, niin ei ole kyky auttaa yhtä ryppyä. Kun ottaa ensimmäisen, niin ottaa ja juominen lähtee käyntiin ja, ja sitä kautta niin tuota, se ei ole. Olen pelännyt kuolemaa. Kuolemaa 17 vuotta ja hautunut itsemurhaa, koska, koska, kaikki on niin paskaa. Ja, ja, sitten kun oman raitistumisen jälkeen, niin kohta se on oma elämä ja pystyy käsittelemään tunteitaan, niin, niin, ne kaikki katos. Että ne, ne johtuu mun juomisesta eikä päinvastoin. Ja niin tuota, ei voi ohjata tahdovoimalla. Ja, ja niin tuota, jos ajattelee, että leikille sitten sanottuna, mulla on kakkostyypin diabetes, on ryypänyt itselleni sen ja, ja diabetesta, niin hoidan tänä päivänä ruokavaliolla ja liikunnalla. Niin samalla lailla alkoholismia, niin hoidan, hoidan juomavaliolla. Että, että pidättäydy alkoholijuomista ja ei mulla, me on nähnyt sen pelin, mitä se on, että ei mun tarvitse enää juoda. Et, et. Joo, jos katsotaan, katsotaan niin tämmöinen yleinen malli, kuinka riippuvuus syntyy, toisin sanoen perinnöllisyys ja päihde kohtaa ja, ja niin tuota, se lähtee hiljalleen ohjaamaan elämää, niin alkaa samat töpit toistumaan, kontrollin menetyksiä ja, ja, ikään kuin sama ihminen ja sama puu, aina. Ei minkäänlaista oppimisprosessia. Läheiset sanoo, että etkö Jumalauta näe, että sulla aina käy tällä lailla. Mitä? Ja kerta toisensa jälkeen ihminen alkaa miettimään, että mikä minussa on vikana, että kun muhan pitäisi itse pystyä hallittamaan tätä. Että eihän tässä ole mitään järkeä. Ja sitten tulee tarve selittää, että viimeksi sulla kävi niin, että paskat housussa heräsit ja, ja, ja olit hukannut lompakot ja puhelimet kaikki. Ja sitten kun menossa, menossa seuraavan kerran juomaan, niin kolkuttele omaa tuntoa, että hei, hei, muista miten viimeksi kävi, niin tulee tarve selittää tämä, joo, joo, tällä kertaa ei käykään näin vaan. Vaan nyt otan ihan pari, sivistyneesti ihan pari kaljaa ja seuraavana aamuna taas sama homma, että missä mun lompakko ja missä mun puhelimet, että koko ajan se sama, mikä ei niin kuin muutu. Ainoastaan se, että tulee tarve selittää, että miksi juon. Että kaksi ihmistä sisällä niin riitelee siitä, että hei, että sulla on mitään järkeä juoda, että sulla käy aina samalla lailla, niin, mutta silti on pakko juoda. Ja, ja se, että mikä tämä saa, toki tuleehan sieltä morkkis. Syyllisyys ja häpeä niistä tapahtumista ja, ja niitä pusketaan vaan sivumalle ja sivumalle. Ja, ja ihan normaali kieltomekanismi tulee, että no ei puhuta tästä. Ja, ja niin tuota, jos ajattelee esimerkiksi niin tuota omassa elämässä, kun näitä tapahtumia alkoi tulemaan, niin niin sitten niin tuota, alkoi eristäytymään niistä kavereista, jotka huomautteli siitä, ja jotka ei, ei juonut samalla lailla kuin minä. Ja, ja niin tuota. Mutta se kieltomekanismi on niin vahva. Ja loppujen lopuksi, jos ajattelee, että me on 12-vuotiaana alkanut juomaan, ja ja loppuvaiheessa, kun on juonut, juonut perheeni ja, ja työpaikkani ja, ja, omaisuuteni, niin ainoa asia, mikä mun elämässä tuotti minkäänlaista mielihyvää, on päihde. Niin ajatus siitä luopumisesta, niin ei se ole ihan mahdoton. Menkää helvettiin. Ei, eihän tässä viinassa ole mitään vikaa. Ja, ja jossakin vaiheessa sitten, niin tuota, tein itse... näitä tutkimuksia omalla kehollani, että muutaman kaljan jälkeen mittasi verenpaineet, kun verenpaineet oli laskenut, niin, että no niin, näettehän, että tämä on lääke mutta koskaan ei uskaltanut aamulla, aamulla niin tuota, mitata niitä, kun ne oli taivaissa sitten, tai rapulassa joutui lähtemään sitten ambulanssikyydellä sairaalaan. Et, et sillä lailla kieltää aina se ongelma, että ei se siinä ole, ja puskee eteenpäin, ja, ja niin tuota, sitten tuntuu se syyllisyys, ja häpeä on niin raastava, että, että, on pakko tehdä koko ajan, että ei tarvitse ajatella. Ja sillä lailla vuodet vierii ja mikään ei muutu. Ja juominen jatkuu kunnes tullaan tilanteeseen sitten, missä no meillä puhutaan, puhutaan, niin tuota maailman tehokkaammasta päihdehoitomuodosta, hiekkahoidosta. Toisin sanoen ihminen juo itsensä hengiltä, että jokainen alkoholisti raitistuu, osaa jopa he, eläessään. Ja no, mulle kävi eri lailla. lähesten salajuoneen uhrina päädyin, päädyin, niin hoitoon ja, ja, raitistuin ja pääsin toipumisen tielle. Että, että niin kauan kuin se, se, kierre jatkuu, niin olin täysin voimaton itse katkaisemaan sitä ei mulla ole, vaikka monesti halusia. Ja, ja, mitä enemmän yritin, että, ja mielessä koko ajan soi, soi sanat siitä, että et niin tuota, pistä korkki kiinni ja ota itseä niskasta kiinni. Ja kun mie yritin ja sitä enemmän mitä yritin, niin se kelvottomammaksi itteni tunsi ja, ja syvemmälle ja syvemmälle ja syvemmälle.